Erityisesti odotan ja toivon, että tänä vuonna havaittu myötätunnon aalto, välittäminen, niin se jatkuu edelleen. Että se on sellaista pääomaa, joka on tullut jäädäkseen ja vaan kasvaa. Helsinki missiossa meitä huolestuttaa kasvava yksinäisyys. Ehkä olisi tärkeää, että oppisimme puhumaan siitä. Yksinäisyys, kun voi koskettaa ihan ketä tahansa, eikä se näy mitenkään päälle päin. Toivoa luo ihmisyys. On ollut huikean hienoa huomata, kuinka moni on halunnut auttaa. Helsinki missiossa olemme olleet järkyttyneen onnellisia siitä, kuinka moni on tarjonnut vapaaehtoisena apuaan. Ja tämähän on näkynyt myös muualla, naapuriapuna ja kasvavana yleisenä välittämisenä. Ja se jos jokin luo toivoa, että ihminen välittää toisesta. Meillä Suomessa on aina pidetty huolta toisistamme. Meillä on erityisen paljon välittämistä. Tämä on sellaista pääomaa, josta on hyvä pitää huolta ja katsoa, että se kasvaa tulevaisuudessa. Erityisesti nyt on tärkeää pitää huolta siitä, että kukaan ei jää yksin. Helppo tapa on kysyä toiselta, että mitä sinulle kuuluu. Pysähtyä ja kuunnella. Siitä on iloa molemmin puolin, se on aitoa ja sillä on suuri merkitys.